My favorite scene is probably Larina's ball, because this is the place where the fight has happened. And every time we are doing this scene during the rehearsal, I am thinking that, please stop this madness. Mun mielestä Tanja tekee kaiken oikein ja luottaa omaan sydämeen, niin enpä sanois, enkä moittis häntä mistään, mitä se tekee. Mä oon tähän asti tehnyt vahvoja naisia, riehuvia naisia, semmosia, joilla on paljon tunteita ja räväkkää liikkumista, ja nyt on yhtäkkiä aivan päinvastainen hahmo. Kyllä Tatjanalla on paljon tunteita, mutta hän on kehollisesti tosi still.